Pistoli. Poliisi liikkumatta! Eilan Nurmi. Taitaa olla hän. Ei. Hän! Anteeksi. Pitää nyt kovasta vielä katsoa. Kyllä! Olette pidätetty. Epäillään rahanpesusta veitsiläiselle tilille. Joo, paljon. Teillähän on maasiirtoautoja Ruotsissa, pari kappaletta. Ei kun enemmän. Ja meillä on tässä Ruotsin poliisin näitä todistekuvia ja muutama haastattelu. Tää on yleinen asiakirja, tää voi ihan laittaa tietoon. Kyllä me ollaan epäilty. Ei. Älä muuta saa. Nyt se paljastuu viimeisenä päivänä. Joo, siitä vasta. Hienoa. Onko mitenkään tuttua tapahtumaa tämä? Joo, tunnustan. Oikein paksu. Ehkä vanki saa pari minuuttia. Pääsee suoraan asumaan. 30 vuotta siinä meni. Ennen kuin jäi kiinni. Sitten täytyy lopettaa ajoissa. Joo, ettei käy näin kuin mulle. Vuosi jäljellä, kun mä käyn samalla lailla. Tämä oli melkein henkseli. Ja sehän on itsestään selvä, että ne autot on takavarikoitu sitten. Voi, mä luulin, että edes pari olisi jäänyt. Ja maanantaina aivan turha soitella veitsin tileille, ei silloin mitään. Sekin vielä. Taitaa vielä nätti rosetti. Onks nyt hyvä? Apua! Mitä tästä opin? Ei yhtään mitään. No niin, nää on ihan ilman. Laitetaan etupuolelle. Ja vai heitettiin kaivoon. Ennen vanhaan Ei nyt sitten kaikille. Se on noloa, kun sä tulet huomenna noin yhtiökokoukseen. Mä uskon, että se on peruttu. Mutta ne pojat tuokkat on näistä. No niin. Ja sanotaan näin, että ei kannata soitella muutaman päivän. No niin. Ei kannata, rikos ei kannata. No niin, hei. Voi voi, hei hei. Hei hei. Hei hei. Tuodaan kakkua sulle hei sit sinne. Joo. Kun sä oot saanut sen toisen kakun. Tuli kakkua, niin tuli sitten kakkua perässä. Soittakaa ennen kuin lähdette Joo, tuomaan. ton perässä. Se ei auta varmaan tajusko, että pysähtynyt. Joo.